Kiitos Inka ja kiitos, että saan olla täällä. Mä oon tosiaan Rimpelän Markku Hämeenlinnasta, strategiajohtaja. Ja miksi mä oon täällä tämmöisellä tittelillä, niin tuohon kesäkuun alkuun asti, niin mä oon alkuelämäni tehnyt töitä lasten ja nuorten eteen ja teen edelleen jatkossakin tässä roolissa. Että strategiajohtajan tulevassa kunnassa on avainasemassa siinä mielessä, että kun kunnistahan tulee pitkälti lasten ja nuorten palvelujen kuntia elinvoimakunnan tietysti lisäksi. Ja olen ollut mukana tässä LAPE-työssä alusta asti. Ja tosiaan nyt mun näkökulma tähän lapsiystävällinen maakunta tematiikkaan on tämä johtaminen lapsiystävällisessä maakunnassa. Ja poimin sieltä teille jaetusta paperista pari lausetta, jotka oikeastaan tätä johtamista hyvin paljon niin kuin kuvastaa. Eli tämä on kysymys siitä hallintotavasta, miten tämä hallintotapa muodostuu ja minkälainen ymmärrys ihmisten korvien väliin syntyy tässä johtamisessa, kun puhutaan lapsi- ja perhepalveluista. Et siinä mielessä lapsi- ja perhepalvelut on eri asemassa kuin monet muut palvelut siellä maakunnassa, kun siitä on suurin osa niistä palvelukokonaisuudesta jää kuntaa. Et noin 80% jää palveluista kuntaan. Et maakunnassa ei mitenkään tulla yksin pärjäämään onnistumisessa. Ja sen takia tämmöinen lapsiystävällinen hallinto, että tällä varmistettaisiin kuntien ja maakunnan toiminta johdonmukaisena niin, että ymmärrettäisiin molemmissa tahoissa nämä lasten ja nuorten ja perheiden palvelut kokonaisuutena. Ei voida irrottaa niin kuin perusopetusta ja varhaiskasvatusta, lastensuojelusta tai muusta palveluista, jotka oleellisesti kuuluu siihen kokonaisuuteen. Ja niin kuin Inka tuossa hyvin puhui, niin lapsen oikeuksien sopimuksen tarkoittama lapsen etu on lähtökohta kaikessa. Meidän pitäisi päästä niin kuin tässäkin ajattelussa, mitä on pitkään jo puhuttu ihan kunnan sisälläkin, niin tästä hallintokunnista tarvelähtöisyyteen, eli minkälainen tarve on, ja silloin nousee vahvasti esiin tämä lasten ja heidän perheidensä kuuleminen. Et millä tavalla, mikä on heidän oma näkemyksensä siitä tarpeesta, mitä palveluja he tarvitsevat. Sitten on tosiaan tämä yhteinen johtaminen lapsiystävällisessä hallinnossa ja matalan kynnyksen tuen vahvistaminen. Mä oon tuohon alalaatikkoon pistänyt punaisella noita palveluja, jotka on sitten niitä, jotka menee sinne maakuntaan. Mä yritän havainnollistaa tällä kuvalla sitä, että kun me ajatellaan niin kun, oikeastaan, otan tuosta seuraavaa, ajatellaan asumisen alueen palveluja, että mitä siellä on. Ja asumisen alueiden palveluissa kokonaisuutena ihmiset ajattelee, perheet ajattelee, että heidän peruspalvelujaan on neuvolapalvelut, varhaiskasvatus, opetuspalvelut, kouluterveydenhuolto ja oppilas- ja opiskelijahuolto. Ja näissä asioissahan nyt sitten käy niin, että järjestäjiä on kaksi isoa järjestäjää. Siihen tulee maakunta ja kunta. Et maakunta tuo sen neuvolatyön, kouluterveydenhuollon osan oppilashuollosta sinne. Jo pelkästään tässä ihan kaikille yhteisissä palveluissa on isot asiat kyseessä, mitkä pitää miettiä yhdessä. Ei voida ajatella niin, että jätettäisiin vain kunnan harteille näitä asioita tai maakunnan harteille, vaan on ymmärrettävä nämä kokonaisuudet yhdessä. Edelleen täällä, kun mennään noihin alemman pallukan niin kuin raskaimpiin palveluihin ja puhutaan vaikka lastensuojelusta ja huostaanotosta, niin tämä asuinalue tuon lapsen näkökulmasta muuttuu siinä kohtaa, kun tulee huostaanotto ja joutuu vaihtamaan sitten vaikka paikkakuntaa tai asumisen aluetta siellä kunnassa. Ei riitä, että se päätös tehdään maakunnassa, vaan pitää ymmärtää se asia, että mitä sille lapselle tapahtuu siellä asumisen alueella. Mitä palveluja tarvitaan, onko siellä niitä harrastuksia. Hänet irrotetaan siitä perusyhteisöstä ja viedään toisaalle. Onko siellä nyt sitten vaikka niitä harrastuksia olemassa, jotka oli siellä edellisessä asumisen alueella. Pystyykö hän pyöräilemään edelleen kouluun niin kuin edellisessä? Että tämän huomioiminen, tämä on koko aika yhteistyötä, tehdään päätöksiä kummalla taholla tahansa, maakunta tai sitten kuntatasolla. Ja tämä ymmärrys siitä, että meillä on yhteinen johto, yhteiset resurssit, yhteinen asiakkuus ja yhteinen tiedonhallinta. Ja että me painotetaan niitä palvelukokonaisuuksia, jotka suuntautuu tuonne
niin kuin siihen, on oikeastaan näitä avoimia kaikille yhteisiä palveluja. Jos me aiotaan onnistua siinä, niin sellaisissa palvelun tuottamisessa, mikä tuottaa onnistumista sen lapsen ja perheen näkökulmasta, ja mikä tuottaa myös kustannussäästöjä. Ja nyt kun mennään siihen kokonaisuuteen, että tämä koko malli perustuu yhteiseen asiakkuuteen ja yhteiseen johtamiseen, niin yhteisessä johtamisessa pitää, niin kuin siinä teille jaetussa paperissa on, niin olla se yhteinen strateginen näkemys. Maakunnalla pitää olla sellainen strategia, joka pohditaan myös kunnan palvelujen näkökulmasta. Siellä pitää olla yhteiset päämäärät, yhteiset tavoitteet, yhteinen tiedonhallinta, eli lapsivaikutusten arviointi, plus sitten se tieto, mitä tällä hetkellä tuotetaan, vaikka THL tuottaa tai muilla tahoilla tuotetaan. Et se on valittu sinne maakuntaan sellainen tietopaketti, joka ohjaa sitä johtamista. Ja yhteiset resurssit, eli ymmärrys siitä, mikä kokonaisuus on käytettävissä rahana ja henkilöstönä lasten ja nuorten palveluihin siinä maakunnassa. Ja yhteisen resurssin ymmärtämiseksi ollaan nostettu esiin lapsibudjetointi, eli väestölähtöisen budjetoinnin yksi muoto. Ja pitää ymmärtää ja osata analysoida, että mikä se lapsibudjetointi siinä maakunnassa, mikä on se budjetti, mikä on käytettävissä. Ja millä tavalla oikeasti suuntaamalla sitä rahaa saadaan aikaiseksi ne tarpeenmukaiset palvelut ja saadaan aikaiseksi se kustannussäästö, jota niin kuin jatkuvasti huudetaan ja perätään. Et oikein lyhykäisyydessä se johtamisen elementit on tässä. Ja kaikki kyllä vaan tapahtuu sitten täällä ihmisten korvien välissä, että ymmärretään tämä asia. Meillä on se yhteinen niin kuin näkemys. Me ollaan paljon kirjoitettu strategioita, paljon tavoitteita, ja jos ne jää sinne kirjoitetulle tasolle, niin ei niistä ole mitään iloa. Se on vaan turhaa työtä. Et se pitää muuttaa niin kuin toimenpiteiksi ja yhdessä sopia. Et jos meillä vaikka lastensuojelukustannukset on kasvanut, ja meillä on hyviä esimerkkejä, että suoraan perheisiin suunnatusta palvelusta, vaikka neuvolapalvelujen kautta, suoraan vähän niin kuin perhetyöstä tai ennenvanhaisesta kodinhoitajatyöstä on hyötyä. Ja se menee vaikka kunnan kustannuksina se palvelu. Niin silloin maakunnan kannattaisi varmaan niin kuin ostaa näitä palveluja. Tähänhän on syntymässä tila- ja tuottajamalli maakuntavälille, niin sopimusohjauksella pystyttäisiin hakemaan niitä kokonaisuuksia. Tässä on oikeastaan tämä mun sanomani, mitä multa on pyydetty. Ja päättäväisyyttähän tämä tarvitsee, ja tekemisen meininkiä, että ei meidän tarvitse ottaa muuta kuin tuommoinen päättäväinen asenne, niin kuin tuossa kaverilla on tuossa kuvassa, ja pistää se hiekka suuhun ja antaa mennä.